No niin, on Nestori kertoo tän. Länsi-Suomen poikia. No näin se mennään. Joo. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies. Niin moni kutsun kuulee, harva oikein valitsee, korvat kuulla on, mutta kuka kuuntelee, silmät nähdä on, mutta mitä katselee ja muista kieli puhuu sen, minkä sydäntä vallitsee. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, teon tekis väärä vaikka kohtalonsa ties. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies. Niin moni väittää keskittyminen on Väinämöisen vaka, silti melkein yhtä moni kuluttavas tules maka. Ja tuli on se sova, jolla karkas hiiden hirves, ja kaukosätimeksi vaihtunut on lallin kirves. No kirves terävää mekin nyt syrjään laitetaan, ja mikrofonilevarit me esille otetaan. Tuskin jälleen enää vertaa mekään valutetaan, mutta asenne lalli silti muistetaan. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies. No moni kutsun kuulee, harva oikein valitsee, korvat kuulla on, mutta kuka kuuntelee, silmät nähdä on, mutta mitä katselee ja muista kieli puhuu sen, minkä sydäntä vallitsee. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, teon tekis väärä vaikka kohtalonsa ties. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies. Jos lalli eläis tänään kuka, kirven alla mies kuka, levollisin mielin kuka, kulkis otsaies.